Mummikkerit musten asukkaat, pian seuraksesi kohta saat. Käyt viidakkoon ja mun kertomuksiin. Tervetuloa muumikertomuksiin. Tervetuloa matojen riivaamalle saarelle. Meri pauhuaa niin julmasti tänä yönä, ettei mitään rajaa. Mitä teltassa tapahtuu? Muumeja teltassa. Minä sapotoin teltan, hähähähä. Puh, puh, puh. On mukavaa, että meri loiskii minua. Yes. Muumeen on tuhouduttava. Emuli, miksi sinulla on niin korkea verenpaine? Minä putosin viagrapataan, kun olin lapsi. Siitä se johtuu. Älykäs Emuli, ettäkö edes sitä tiedä? Niin, minun verenpaineeni on korkea sen takia. Emme tienneet sitä. Me olemme kuoleman omia. Olehan mörön perse, saatana. Mitä jos olisin sitonut itseni puuhun kiinni, mitä olisi tapahtunut? Minua ei kiinnosta. Vene, auttakaa, pelastakaa minut, voi ei minä karkaan. Vene, sinä olet meidän oma. Sinä et ikinä saa olla vapaa, sinä olet meidän vene. Mitä sinä teet? Mitä te teitte? Ei mitään. Pervoa. Haha, niinpä niin. Ei mitään pervoa siis. Niskuneiti. Mennäänkö naimisiin? Mennään vain. No niin, tarpas. Muumien on tuhouduttava. Verenpainemittari näyttää vaaran, uhkaavan. Ukkosen jumala tappaa meidät. Mahtuvatko ne madot meidän persiisimme? Mahtuvat sinun perseeseen madot? Haha, Emuli on hauska, Emuli on hauska. Vittu saikoon, minäkin menen ulos, vaikka sen menee tätä järkeä. Mitä sillä... Madot tulevat, madot menevät minun persereikäni. Minun persereikäni kutsuu niitä. Minun persereikäni kutsuu matoja. Jahas. Jaa, meidän persereijat ovat kaikki vaarassa. We are surrounded, bitch. Jaa, vitsi, kun olisi tussari mukana. Sinun on luovuttava tuosta verenpainemittarista. Miksi? Jos luovutat verenpainemittarin, profit. Muuta kuin se... Mitä? Haista paska Emuli. Ai ai, kun on mukavaa. Jaa, teillä on paljon matoja. Miksi nyt ihan tulla tolleen? Vaikka ne on radioaktiivisia jopa. Muumia on tuhouduttava. Muumia, meidän pitää tappaa muumia. Ukkosen jumala sanoi, että pitää tappaa muumi. Te olette saastaisia. Minä vihaan teitä. Mitä helvettiä radioaktiivis säteily. Minä olen radioaktiivinen sähä. Minä kutitan sinua vähän. Siitä sä oot, bitch. Mene helvettiin siitä. Kondomi. Mikä sinulle tuli? Se antoi minulle orgasmin. Se... sinä olet helvetin ruma. Mamma perkelee. Sinä olet ruman näköinen kunnon huora. Saatana. Katso mitä ruma sinä olet. Katso mitä ruma sinusta tuli. Minä olen iljettävä, oksettava. Minulla näyllä... Katso itse. Ei jumala, tässä on pahempi kuin odotin. Ei helvetti, minusta ei ikinä tule valkoista ritaria. Tuota noin. Niin sun äiti. En halua olla enää teidän kanssa. Jaa, minulla ei ole hiuksia, minulla ei ole hiuksia. Paskan näkönen sieltä. Näyttää siltä, että muumit voittivat ukkosen jumalan jotenkin. Ei muumipeikko. Check this out muumipeikko. Come on muumipeikko, come on now, tule tänne. Minne me menemme? Ei ainakaan mennään tylsää paikka. Madot, siis, hylkäävät meidät. Ne melovat kuin viimeistä päivää, mikä niille on? Madot saivat kuppaloisen, jota ne pelkäävät enemmän. Hemulilla oli kuppaloinen ja nyt se on kaikilla madoilla. Hemuli tartutti siis kuppaloisen matoihin. Näin on. Mikä se kuppaloinen oikein on? Se on yksi semmoinen sukupuolitauti, Japanista ilmeisesti. Joo, minäkin haluan semmoisen kuppaloisen. Mistä niitä saa? Hemuli jakaa niitä. Joo, minulla oli pienenä jo kuppaloinen. Kuppaloinen... Hän putosi siis kuppaloispataan pienenä. Kuppaloispataan sitä mukavaa. Joo, kyllä, kuppaloispataan mukava asia. Siitä puheen ollen.
lisää kuppaloista, kiitos minullekin. Nyt ei Martta enää häiritse nimittäin. Hei hou, let's go. Emoli miettii siellä taas jotain. Aina se pyllistelee tolleen saatanan provosoivasti siellä. Mene helvettiin siitä, homo. Joo, menen. Anteeksi. Mikä tätä suurennuslasia vaivaa? Minä olen Mörönpersä. Minä olen Mörönpersä, moi. Minä olen Mörönpersä. Pam. Ei vittu, siellä on kamaa. Vittu kamaa. Kamaa tänne heti. Löytyykö sieltä? Ei saatana. Kama on viety. Täällä on lisää kamaa, mun peikko. Tulee. Ei, minä löysin näkin paskaa. Näkin paskaa, se on niin vanha juttu. Lisäinen näkin paskaa. Lisää näkin paskaa, näitä riittää kyllä. Näitä näkin paskoja. Ranta todellakin haisee paskalle. No niin, katsokaa se, mitä minä löysin. Mikä helvetti se on? Se on toinen ulottuvuus. Mitä tuo valkoinen staffi on? Se on kamaa. Se on kokainia. Kokaino, baby. Se on piippu, sillä voi polttaa kokainia. Piipulla siis poltetaan kokainia. Jaa. Se on koomassa. Jättiläsnainen koomassa. Minä olen koomassa. Oi, hän on koomassa. Hän on suloinen, kun hän on koomassa. Minulle voi tehdä ihan mitä vain. Olen koomassa. Minä tiedän, että mun peikko kiihottui juuri äsken. Tuolta kuuluu ääntä. Oletko sinä vieläkin kiivassa? Seisoko sinulla, mummi peikko? Miksi sinua kiihottaa tuo? Minäkin voisin leikkiä, että olen koomassa. Minä voisin leikkiä, että olen koomassa sinun vuoksesi. Mutta hän on oikeasti koomassa. Minua ujostuttaa. Ajattelen, että mitä sinä teet hänelle myöhemmin, mummi peikko. Autakaa minua, saatana perkele. Nyt kävi huonosti, saatana. Minä painan liikaa, minulla on raskana, jos pitän tehdä vauva. Miksi sinä teet vauvan, Emuli? Painat kuin kasa paskaa. Minun lapseni syntyy kohta, älä vedä. Sinun pitäisi tehdä käskemmeno pikkuhiljaa. En voi tehdä sitä, minä saan kaksoset. Toinen kuoli, sinä saat siis kaksoset, Emuli. Niin, toinen kuoli, unohdin sen täysin. Mitä helvetti, minne se toinen lapsi meni? Jaa, se taisi putkahtaa jo ulos. Noniin, ei sillä mitään väliä, et sinä lapsista oli ikinä väliä. Sinne se putkahti se lapsi, saatana. Kesken mennyt lapsi. Joo, no haetaan se saatana sikiö sieltä pois. Ettei helvetti, polttakaa se hirviö. Iliittömän saastainen, puoliksi Hemuli ja puoliksi Hattivatti. Mikä helvetin hattivatti? Mistä sen oikein puhuit? En mistään tärkeästä. No niin, menkää nyt siitä. Piisamirotasta minä puhun. Puoliksi hattivatti ja puoliksi piisamirotta ja puoliksi Hemuli. Niin, kyllä, aivan syömäiseksi ja niin kiinnostaa paljon. Joo, Hemulin esikoinen työntyi ulos hänen perseestään ja tippui tuonne rotkoon. Jaa, tää on kuulostaa jännittävältä jutulta, kerro lisää. Olen ylpeä, että et puhunut ohi suusi. Olen ylpeä, että nolannut itseäsi taas, niiskuneiti. Joskus mietin, että tämä sarja voisi loppua. Tiedätkö, mikä on parasta? Tässä on vielä yli 60 jaksoa jäljellä reippaasti. Joo, aivan. Minä menen nyt tänne luolaan. Olkaa tänne vittu kiinni, turvanne kiinni, saatana. Jos, meillä on mukavaa. Minä hymyilen hassusti. Jaa, minä huijasin heitä. Ei täällä mitään Hemulin esikoishirviötä ole. Täällä kultaa. Minä pidän kaiken itse. Jaa. Nuuskan muikku löysi kultaa jostain. Se oli minulla jo aikaisemmin, ette vaan huomanneet sitä. Nuuskan muikku, voisitko myydä osan kullastasi minulle hyvän hintaan? Minä voisin myydä sitä eteenpäin 2 kertaa kovemmalla hinnalla. Se on hyvä idea, mun peikko. Anna minulle puolet siitä. Mitä? Kokainoa. Jos sä rajavartiosta saa menet kiinni, se on 5 vuotta kakkua. Saatana luuseri, ei myös kakko saada. Kakku on hyvää. Tiedättekö, mitä me olemme tekemässä? Me vittun täältä saarelta ensinnäkin. Vittun matojen riivaamalta saarelta. Tämä jakso on pian ohi. Noniin, hei kaikille. Tämä muumi kertomus oli tässä. Jee, hyvä.
Hyvä jakso oli, tosi hyvä, paras jakso tähän mennessä. Kiitos kun katsotte tämän muumikertomusten jakson. Lähettäkää rahaa. Noniin, moi.